ottaa tästä muutama laatikko, niin... Sieltä kolme seuraavaa, älkää karatko! Tänne päivää! Tässä makkaranuotiota valmistumista odotellessa niin voi tosiaan ryhmittäin tai kaveriporukassa niin voitte keksiä omaa tekemistä. Tuossa on mölkkyjä, ainakin kolme kappaletta, krokettipeli. Tikkataulu on löytynyt tuon punaisen mökin seinustalta ainakin viime kesänä. Ja trampoliini siellä on sekä löytynyt ihan oma toiminta. Sitten kun on tää ruokailu saatu suoritettua, eli siinä on tapaus tarjoaa kaikille makkaraa. Ja sitä nyt tällä hetkellä on varmasti riittävästi, ainakin 20 ruppia ilmeisesti enemmänkin. Ja perro salattia ja sinattia ketsuppia, että on olemassa. Saha, niin kun Harri joskus on tässä mukaan onnistunut. Oo. Enkä onnistunut silleen, kun se sitten näytti se ohjaaja, että mikä se hänen ratti. Sä tiedät, niin. Että tässä on joku juju, että se saa sitten pois. Saa. Siis kaikki saa vai? Joo. Saa enemmänkin nauloja kuin sen kuusi, mutta toi kuusi on sellainen hyvä määrä. Tää piilossa sit näyttää. Nyt ei olla sit yksi. Idea. Idea. No näytäpä se idea. Saako kolme? Totta kai. Tämä meni hermas. Mut tuolle kato rauhassa nyt kattoo sen paikan, niin katsotko kaksi naulaa saa pysymään, niin saa tuollaisen nipunkin. Tää nyt oikein rauhalliseen, jos laittaa, niin varmaan se olisi silleen, että laittaa ne ristikkään. No tuolleeko se niitä meni? Ei. Älä tee näin paljon. Älä tyy. Harri, sulla on joku juttu tähän. Joku keksintö. Noi, siis tolleen ei vois onnistua, mutta vaatii hermoja. Tässä on oikeastaan. Mutta... Niin oli. Ylkeä mielinen tuulen vire. Nyt on kuvattu, kuulkaa teidän molempien onnistuminen.
osa joukkuetta. Kiive! Kivi on ihan omilla. Minä kuvaan. Kiive ohjaaja aloittaa joukkueensa kiinni suorituksen. Lähetät joo! Lasar tuotekas! Teillä on kyllä etu!
tuota nyt! Tää oli ratkaisematon uudestaan vaan. Ei voi sanoa kumpi ryhmä oli lähempänä. Meni välissä. Okei. Ootteko valmiita? Lähtee nyt! Hyvä pojat! Kisko! Okei! No niin! Onko semmoinen, oho, semmoinen solmu, joka ei kiristy ja näkyy kyllä vaan paikkansa, ainakin tuo eka. Pysy, Perkki! Lailla